Tervetuloa katsomaan ihan ensimmäistä videota sarjasta Terveysmyytin murtajat, missä tarkoituksena on vähän murta perinteisiä myyttejä, vähän avata joitakin haasteellisia, vaikeita aiheita, puhua vähän luonnollisemmalla tavalla ymmärrettävästi terveydestä ja erilaisista lääketieteellisistä faktoista. Ensimmäinen video aloitetaan ihan hyvinkin haasteellisesta aiheesta. Ovatko hiilihydraatit hyviä tai pahoja? Ihan ensimmäiseksi sanon, että minä en puhu vähähiilihydraattisen ruokavalion puolesta eikä vastoin. Olen vahvasti sitä mieltä, että eri ihmisillä toimivat eri asiat. Oikein käytettynä melkein kaikki ruokavaliot ovat tehokkaita, väärin käytettynä vaarallisia. Mutta vastatakseni kysymyksen, ovatko hiilihydraatit huonoja tai hyviä asioita, mennään tsekata vähän faktoja. Ihan ensimmäisenä. Glukoosi, veren sokeri, on ravintoaine, mikä antaa 4 kilokaloria energiaa per gramma, mikä tarkoittaa sitä, että sokeri, glukoosi, veren sokeri, on erittäin tärkeä energialähde. Ihminen pystyy glukoosi käyttämään ja käyttäkin energialähtenä jo ihan niin pienenä äitin mahassa sikiönä. Kaikki ihmisen solut pystyy käyttämään glukoosia. Ihmiskehossa ei ole soluja, mikä ei pysty käyttämään glukoosi energiaksi. Sen nopein energia lähtee. Maksa pysty ja tuottaa jatkuvasti glukoosia verenkiertoon. Se tapahtuu ennen kaikkea yön aikana paastotilassa, mutta myöskin vähän hiilihydraattisessa ruokavaliossa, ketogeenisessa ruokavaliossa ihmisen maksa ei ikinä lopettaa glukoosin tuottamista. Sen jatkuva prosessi. Toki glukoosin tuottamisella muun muassa tarkoittaa sitä, että hajotetaan glykogeenia, eli glukoosin varastoa maksasta ja lihaksista. Aivot pystyvät tuottamaan vain ja ainoastaan 2 energialähdettä, ketoaineet ja glukoosi. Mutta glukoosi on ehdoton must. Ilman sitä ihminen kuolisi minuutteissa. Vaikkakin ollaan ketogeenisellä ruokavaliolla, ihmisen aivot eivät kykene olemaan ilman glukoosia. Sitä on pakko olla verenkierrossa joku tietty määrä koko ajan. Esimerkiksi tilanteet, jolloin liian matala verensokeri voi muuttua vaaralliseksi. Tyypillinen on insuliinihoitoisille diabetikoille. Jos diabetikko on suhteessa pistänyt vähän liian paljon insuliinia, sit sokeri tippuu alle 2, ihminen muuttuu uneliaaksi, tulee tajunnantason häiriöitä, janoa, käytäytymishäiriöitä, kunnes lopulta tulee koomaa ja kuolema. Eli ihmisen aivot kestää hyvin lyhyen ajan ilman tiettyä tasoa verensokeria. Ja minkä takia tiedetään, että glukoosi on elintärkeä, on myös se, että maksa rupeaa hiilihydraattipuutteessa muodostamaan proteiinista, kehon proteiinista glukoosia maksassa. Prosessi kutsutaan glukoonijakeneesiksi. Eli se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi nälän tilassa tai jos ihminen ei syö riittävästi hiilihydraatteja, sitten lihakset, ihmisen keho rupeaa hajottamaan lihaksia sitä varten, että tuottaa glukoosi. Eli ihmisen elimistö päättää, että glukoosi verenkiertossa on tärkeämpi kuin lihakset. Sitten toinen aspekti. Hiilihydraatti ja hiilihydraatti on 2 täysin eri asiaa. Yleensä puhutaan, WHO-kurot puhuu, niin kuin olisi hiilihydraatti, olisi vain 1 tietty asia, mutta asia on huomattavasti monimutkaisempi. Hiilihydraatteja on monia erilaisia. Yksinkertainen rakenteellinen luokittelu on monosakkariidit, eli yhden sokerimolekyylin sokerit. Mono tarkoittaa 1 latinaksi. No esimerkiksi glukoosi,
fruktoosi. Disaccharidit, jossa kaksi monosakkariidimolekyyliä pidä käsistä kiinni. Ne ovat tyypillisimpiä, mitä me käytetään, eli pöytäsokeri, mikä muodostuu fruktoosista ja glukoosista, maitosokeri, se tyypillisen sokeri, mistä me puhutaan yleensä ruoassa ainakin. Sitten on poly, eli monisakkariidit, jossa meitä nämä monosakkariidit muodostaa pitkiä ketjuja. Se voi olla yksi pitkä ketju, se voi olla tämmöinen ketju, missä tulee monia haaroja. No, tärkkelys on yksi pitkä ketju, mikä tulee ruoasta glukoosimolekyylejä, hajotetta glukoosiksi ja se imeytyy verenkiertoon. Mutta sitten esimerkiksi glykogeeni, mitä mainitsin ennen, on ihmisen lihaksissa ja maksassa. Ja sillä on monia erilaisia haaroja, se on tämmöinen haaroutuma. Ja sitten on toki kuitu. Kuitulla tarkoitan suolessa hajoamatta, sulamattomatta hiilihydraattia, mikä on erinomaisen tärkeä ruoka-aine meidän suoliston bakteereille. Siis sillä ei ole minkälaista ravintoaineen vaikutusta, energiavaikutusta ihmisille. Eli lyhyesti sen verran, minun tuomio on se, että hiilihydraatit ei ole hyviä eikä pahoja, ne on elintärkeitä. Me pärjäs ilman glukoosia. Ja sanoisin, että vähähiilihydraattista ruokavaliota monet ihmiset voi siitä hyötyä, mutta ja koska ison osa ylipainoisista henkilöistä kärsi siitä, että ne syö liikaa hiilihydraatteja, sitten se ei tarkoita automaattisesti, että hiilihydraatit olisi huono asia. Terveen järjen mukaan käytettynä erittäin jees terveellinen asia, varsinkin jos puhutaan hidasti imeytyvistä hiilihydraatista ja kuidusta. Ilman kuitua en suosittele, tai kuitu on elintärkeää jokaisessa tapauksessa, kun haetaan maksimaalista terveellistä elämää ja vaikutusta ruoasta. Kiitos.